Heippati rallaa, se olisi Tupeke jo ihan itse täällä. Ja tää olisi tämmönen video, että mitä Keijo luuraa täällä tupehuoneessa. Ja tuossa on toi kuntokeskuskin Kettleri kasattu, että jos sais näihin naruihin yhtään voimaa. Ja tietenkin on Tupekeijo paita päällä ja selässä on isolla tuo Tupekeijo. Niin, asiaan, että mitä mä teen tässä. Mä askartelen, kun mullahan on tässä seinässä tämmönen tila ja siinä on muutama tarra ollut noita. Niin pitäisi laittaa ne muuhun vähän järkevämpää. Niin rouva toi mulle, se toi mulle tällaisen. Niin tähän saa kiinni näitä kivasti. RTR-karke. Puutukkuri, Joensuun moottoripahja, Lonelu Urbanes, Teemu, aivan loistava tyyppi. Sitten Ponetti, Matkala Liiteri ja Virtasen kauppa. Niin laittaa noita ja jos sulla on se, minkä haluat tuohon pienen tarran laittaa, niin mullehan voi lähettää ja laittaa. Niin sillain, kun nämä ei ole multa pois, jos mä joltakin laitan ja mun mielestä se näyttää kivalta. Niin. Ihan kuin olisi joku tärkeäkin juttu mulla, että kun jos muutaman katsoja on, mutta pääasiassa, että itsellä on hauskaa. Hauskaa, että sehän tässä on kivointa. Kivointa, juu, laittaisi tuosta tuo jalusta vähän sillä, että näkee ja olisiko nyt hyvä, joo. Niin mä ajattelin tästä tämän laittaa teipillä tohon kiinni. Niin sitten saa irti vielä, jos tarvii johonkin parempaa laittaa. Laitetaan. Rouva tuolla rapistelee kovasti. Ketä sä rapistelet, Raks? Aha. Laittaa. Tuosta. Noin. Nythän on, mä teen tätä niin perjantakin ilta ja ei mitään käryä, koska mä tämän laitan jakoon. Mutta joka tapauksessa hyvää alkanutta viikkoa tai loppuviikkoa viikon loppua. Niin. Semmonen. Vittu, saanko mä lähteä? En tuo kyllä varmaan tuosta helpolla. Pitäis pyytää pojilta lisää näitä. Se oliko se nyt tammikuun 16. päivä saadaan se halli, niin päästään kattoon ja pojat löytyy Matkalla Liiteriin TikTokia. Sitten myös toi YouTube ja heidän se keulimisen Suomen ennätys yrityssysteemi. Eli tällä hetkellä on se 22 kilisaa keulapystössä ennätys veikalla ja yrittää rikkoa sen sitten. Niin mä oon saanut heille sponssin siihen mukaan ja katsotaan, että saadaan vähän pojille näkyväisyyttä ja se, että ei kaikki ole niitä ilkeitä ykiä, mitkä vaan huutaa möykkää. Tästä on, katsotaan saanko mä tän ehjänä. Noni, nyt saa jo vähän reunastakin. Pitäis tapertoida tää huone joskus, niin ei ole sillä lailla niin väliä, että tämä on entinen lastenhuone, niin täällä on vähän niin sanotusti ottanut osumaa. Ja näiltähän on nyt on kovia tarjouksia Black Fridayni niin tullut, niin katsellut. Ja sieltähän meidän se akkupuusteri hässäkkä, millä saa käyntiin autoa laitettua, niin starteri. Sieltä, oho, niin ostettu. Rusahti, sitten meni tää pois. Rakas! Tää oli jo rikki tää teippirullateline, kun mä sain tää. Hyvä. Kävi päälle vähän niinku tuolla. Painoin, niin se rusahti meni poikki. No, ei anneta se vaikuttaa siinä liikaa. Liikaa, juuni. Mä ajattelin, että tää on ihan mukava tämmönen
saa tuohon seinään sitten, niin saa noita. Niin ei ole niin valkoisen näköistä vaan kuin muuten, että jos ei mitään on, niin se on siinä. Ja mullahan on Ponetinkaan juttu, eli ponent.fi. Koodilla Tupekeijo löytyy heidän verkkokaupasta. Koodilla Tupekeijo saat puhelimista -10 € pois ja muut tarvikkeet -10%. Ja minkä tuohon syö. Niin Facebookissa löytyy kanssa Ponentti. Ja heillä on siellä, että jos tulee, oliko se 10 000 likeä, niin sitten arvoo tämän uuden PlayStationin homma. Siellä on Ponetin sivuilla. Sivuilla kyllä siitä tietoa, eli Facebookin sieltä löytyy. Minkä? No, laitetaan tohon. On hyvä. Nuo. Johan tääkin jo eteenpäin. Kun kattoo, niin onhan tää ihan kivan näköinen. Näköinen, joo. Mä nostan sen nyt tohon sivuun. Sivuun, että se on siinä. Ja tommonen siitä tulee ja siihen tulee niitä lisää sitten saa peittoon. Niin kiitos, että katselit tämmöteen videon, kun Keijo askartelee tässä ihmettelee. Niin meikäläinen uuden paidankaan painaa tonne talliin kattelee, mitä mä saan aikaiseksi. Niin ei siinä sen kummallisempia, kun tärkeä juttu vielä loppu. Muistakaa pitää itsestänne toisestanne erittäin hyvä huoli. Moikka moi!